Muss das hier drin? Ja, ich hab das hier alles. So, das ist doch. Gott, oh boah. Mist. Das geht immer. Kyllä tää joku osoitus sitten on. Fraasi mulla oli mielessä. Nyt se taisi häppästä. En ehtinyt tarpeeksi nopeasti. Nappaamaan kiinni siitä. Mulla oli niin hyvä sanottavaa, ees kerralla pitää. Siinä menetä, mut tää ei ollut tärkeä hetki, ehkä mä odotan mut seuraavaksi. Joten 3.20.